Sano äidille se, ettei sillä mene vähän myöhempään tänään töissä. Moi. Anteeksi kun kesti. Mä oon ajatellut sua. Sun kirkkaita silmiäs. Sun pitkiä kauniita hiuksias. Sun trooppista tuoksua. Sori tää. Joo, sori. Joo, ai vittu, putosko se alustalta? No joo, ei siis, tuletaan tästä, joo. Okei, no ei mitään, otetaan uusiksi. Joo. Ai se lähti jo. Joo, ei mitään, vedetään samaan ottoon Tuomas, niin vedä samaan. Hei, mikä Petterin numero? Mä sanoin, että te soita sille Petterille! Sun kauniita pitkiä hiuksias. Sun trooppista tuoksua. No on kyllä trooppinen tuoksu tolla Vilmalla. Vittu! Mä oon ajatellut sua. Sun kirkkaita silmiä ja kauniita pitkiä hiuksias ja niitä trooppisia tuoksuja. Hei, oikeesti mitä vittua tää on? No sanonko suoraan? No sanoin. Mä en jaksa olla enää täällä. Mulla alkoi 2 tuntia sitten reenit. Ja mulla olisi ihan hyvä olla siellä jo. Niin. Ja mäpä sanon tämänkin suoraan. Tää leffa on paska ja sä oot paskaohjaaja. Haista Valtteri vittu. Mä oon ajatellut sua. Sun kirkkaita silmiäs. Sun kauniita pitkiä hiuksias. Sun trooppista tuoksuus. Sun valloittavaa luontoas. Oi. Mitä vittua tapahtui? Valot ei syty. Ais palaa sulavia. Täällä on kenttä. Tietenkään. Tuomas, mitä sä teet? Ei, mä ajattelin, että voisit tehdä vähän semmoista niinku making offia tai niinku behind the scenes, että niinku voisi olla ihan mielenkiintoinen, että ihmiset sais tietää, että mitä me niinku tehdään tässä leffan tekemisessä. Vittu! Tuomas, missä Valtteri on? En mä tiedä, eikö se ollut tässä näin äsken? Äsken se oli tuolla. Lähti kotiin. Eiks toi sulakerasia? Mitä? Johdot on ihan irti. Mitä? Ei vittu! Me lähdetään täältä nyt! Mä heitän ton vitun pulpetin tosta vitun ikkunasta nyt läpi. Mä lähden menee. Rauhoitu. Rauhoitu. Koska vertakaapeleilla on tavallista. Koska ovet vittu hitsaantuu itsestään kiinni. Lopeta! On tavallista. Ja Valtterikin on varmaan lähtenyt kotiin. Lopeta! Ihan varmasti on. Sanderi, nyt turpa kiinni ja rauhoitu! Rauhoitu!
tuossa käydä tsekkaa, että mikä siellä on. Sä oot lähempänä. Lopetitko sä sen pitkän matikan sitten, kun mähän sen jätin kesken, niin jatkoiko sä siellä vielä? Vai? Tuomas, nyt kamera pois.